Terve. No ei. No, Harri. Mikäs on? Mulla tuli tähän sormenpäähän viilto, että jotakin laastaria jos sais. Joo. Katsotaan sitten. Avaako vähän sitä vetskaria? Avaa vaan. Setä kattoo. Mitä sä teet? Sulla on AIDS. Joo. AIDS. Sinä, Harri, kuolet. Että, no, vituttaako? Siis mä tulin näyttämään tätä viiltoa mun sormessa. Että AIDS. Tervetuloa tänne. Tänään tehdään ruokaa ohjelman pariin. Täällä meillä on vieraanamme sama läski kuin viime kerralla. Ja tänään opettelemme syömään terveellisempiä hampurilaisia. Oikea käsi punaiselle. No ei helvetti. Olin saanut tehtäväkseni tuota pomoni nolot lomakuvat hänen ex-vaimonsa kotoa. Ammattilaisagenttinahan tehtävä oli minulle lapsellisen helppo. Minulle oli annettu mukaan huippumodernit agenttitarvikkeet. Taskulamppu ja kyynelkaasu. Ensimmäinen esteeni oli ovi. Onneksi agenttikoulussa opetettiin avaamaan ovi. Päästyäni sisälle jouduin hieman hankaluuksiin taloon asennettujen huippumodernien hälytyslaitteiden kanssa. Onneksi äiti on kouluttanut minut toimimaan oikein näissä tilanteissa. Ei aikaakaan, kun jo löysin kohteen. Kuvat löytyivät hänen ex-vaimonsa tietokoneelta. Kahukseni huomasin, että tietokoneesta puuttui delete-nappi. Agenttikurssilla ei otettu tätä huomioon. Jostain syystä talon omistaja heräsi ja jäin kiinni rysään päältä. Nyt täytyy vain toimia, ettei hänelläkin olisi pippurisumutetta. Kahukseni huomasin, että hänellä oli. Paikalle saapui poliisi, joka antoi lamaattimella pakarani sellaisen iskun, että itku pääsi. Samaan aikaan talon isäntä potki minua takaraivoon niin, että otsalohkossa tuntui. Olen
Olen hieman hämmentynyt tästä kaikesta. 2 viikon sairaalareissu, uusien kiveksien, pakarasiirron ja psykoterapian jälkeen pääsin turvallisesti kotiin nukkumaan. Taas yksi tehtävä suoritettu. Olen Nesten aikaveijari. Agentti kuittaa. Tura jätkä, sä oot pilannut mun elämää! Mulla ei enää rahaa, ei rauhoituu. Mä esitin kiimasta karhua, kun mun tyttökaveri tuli kotiin. Arvo mitä tapahtui. Se jätti mut. Onko tuo ihmekään jättäisi itekin saatana? Hei, nyt rauhoitu. Hei! Älä käy mun kimppuun. Mikä vittu sä hyssyttelet? Häh? Ota rauhassa. Hengitä. Hengitä. Sä olit siis kiimainen karhu? Joo, olin joo. No okei, mä myönnän. Mä kusetin vähäsen. No ne. Vähäsen, mutta koska mulla oli tää uusi tuote täällä varastossa. Mä otin, että sä tuut ostamaan multa tämän uuden tuotteen. No mikä se tämä tuote sitten? Se on uusi tuote. Ei oo sama, mikä sulla äsken oli. No mitä tällä pitää tehdä? Peili eessä, vaatteet pois, öljyät ihtesi, matkit joutsenta. Sitten näytä vähän. Totuus vai tehtävä? Totuus. Okei. Jos sä olisit joku eläin, niin mikä sä olisit? Voi hitsit, mä en tiedä. Poni. Sun vuoro. Ei. Sä et oo sanonut vielä mitään salaisuuttas. Älä sano. On perä ja mulla on penis. Small vai? Extra small varmaan kans käy ihan... Mitä? Jos ei riitä... Mitä sä huuat? No kai mä nyt huudan, kun en oo saanut pitkään aikaan. Saanut mitään. No mitäkö hän? Tässä alkaa jo pikkuhiljaa automaattisesti käsi menneen tatille. Etkö sä nyt ymmärrä, että muut tulee jo äältä ja minä istun täällä tekemättä mitään? Nyt Herran Jumala pystyt päivän tai pari ole ilman. Ilmanko? Mulla on tuolla tuhansia pieniä kavereita, jotka odottaa Pelaa mua. sitten. No niin. Oli eilen tässä mun tyttökaverikaan. Se sanoi mulle suoraan silmin kahtoon ensimmäistä kertaa, että hän rakastaa sua. Hei. Aatamisee täällä taas puhua pölöttää ja tällä kertaa minä olen täällä puhumassa tämmöisestä asiasta kuin mammona. Minä olin tuossa viime viikonloppuna tuolla Las Vegasissa, siellä uhkapelejä pelailemassa ja sitten kävi näin, että minähän voitin sen jackpotiin. 100 000 dollaria niihin valuuttoihin, mutta kyllähän se eurossakin melkoinen summa on. Minä menin ja törsäsin kaiken rahani. Erilaisiin huvituksiin, mitä näitä nyt on. Ja nyt on käynyt näin, että minä en ole enää yhtään onnellinen. Että vaikka sitä sanotaan, että raha ei tee onnelliseksi, niin paskan vitu. Kyllä minä olin onnellinen. Kävelee mun miehisessä olemukses beachillä. Sokkasen kaikki mun ultraseksikällä viitsillä. Jos omistat viikset, pystyt tekemään mitä vaan. Mulla on kyky saada ihmiset punastumaan. Mä trimman mun viikset keskimäärin kerran vuodessa. Ei oo mitään hätä, viikset pysyy aina muodissa. November, mulla on permanentti pensseli. Metsipä hitäväks Super Mariot ja Günterit. Viikset, ne on elämän tarkoitus. Ylähuule, ylälepä, kultainen karvotus. Viikset, jos hallitsevat työsopimuksen ja saman tien pomoksi ylennyksen. Viikset, oli sitten alispensseli. Veturin kuljettaja tai vaikka
se ei voi olla saamatta baarissa ilmaisia juomia tai naarata. Mä en tarvi mitään viksi kasvattavaa tavarana. Kasvo mun aamoko oli yksi vasta. Fakta on se, et tosi mihin kasvaa vikset niinku Einstein, amikset ja Blanderisinet. Sanoisin västämättä tarun sille ketä palo eli viiksien kuningatar Frida Kahlon. Ne on elämän tarkoitus, ylälepä kultainen kalvotus. Jos haluat saada työsopimuksen tai saman tien promoksi ylennyksen. Oli sitten Amis Benseli, veturin kuljettaja tai vaikka Hippneri. Jos haluat viedä kaikkien naiset, niin kasvata vikset, ihanaiset. Mulla on hormonihäiriö, jota hyväksy en, se on säälittävää ja mä tiedän sen. Mut mun ylähuulen yllä ei kasva karvaakaan, ihmeeli kuinkaan en saa huulevarta kasvaa. Ylähuultani rehevöitän tee kaikkeen, jota enkelten karvaa kasvaisi mun laki, jos ois viikset. Varmasti menestyisin, osin onnellinen ja niihin yöläkää perfyisin. Jos ois viikset, kuluis sängystä kahina katon kasari porno ihan viiksien takia. Kirjoitan Google-kuvahakuun ja huomaan kuka joka jännu repee nauruun. Se päivä kun elämässä koin tän käänteen, tajusin et tää on pakko sanoa ääneen. Kun tytötkin yökkäs nähtyä mun viksikuvia. Hei jätkät, vikset on vitun rumia. Ne on elämän tarkoitus, ylälepä kultainen karvotus. Jos haluat saada työsopimuksen tai saman tien promoksi ylennyksen. Oli sitten Amis Benseli, veturin kuljettaja tai vaikka Hippneri. Jos haluat viedä kaikkien naiset, niin kasvata vikset, ihanaiset. Nämä valmiita. Siinä. Risto jatkaa loput. Ei, mitä sä teet? Mitä sä teet? Ei sitä nuis. Hyvä. Ei sitä nuis hyvä. Mutta vähän. Mitä sä teet? Sä pillaat tän. Mutta vähän. Okei. Mitä helvettiä? Oi vitu läski. No niin. Vielä minä. Antakaa tulla vaan. Ai! Virpa! Lyö sitä. No niin. Lyö. Sakeliko sattuu? Ai, ihan sama. Lyö nyt kunnolla. Hän on nyt välillä. Lössö. Vaan. Oi. Kyllä muutama. Niin. Ai! Ai! Vielä vähän. Tää oli se arvosta. Todellakin. Voiko joku soittaa ambulanssi? Jaa, Pertti Enolla aika paha tuo reuma ja harmitteli kovasti. Te ette taida nyt pojat sitten päästä tänne Helka-tädi 92-vuotissynttäreille. Helka olisi halunnut laulaa teidän poikien kanssa kaikki lempivirret taas. Mutta levätkähän nyt rauhassa kun lääkäri. Yes! Yes! Come on! Yes! Vaikka se ei ehkä viimeksi toiminut, niin kokeillaan uudestaan kuitenkin. Okei. Tällä kertaa se on parempi toimia. Jos täällä meidän kanssa on joku henki, niin anna meille siitä joku merkki. Helvetissä. Nyt se toimii. Joo. Me ollaan tässä meidän kaverin kanssa mietitty aika kauan, että käytätkö sä boksereita vai alushousuja? Akapeessa siellä. Joo, niin mä tilaan niitä samoja punaisia stringejä mitä aina. Elikkä XXXXL koko ja tuottaa mieluiten posti ennakkona. Halo? Onko se myyjä siellä? Ai, eikö? Soititte väärän numeroon.
Hei, hei. Ja taas se sama lauta. Jumalauta sulle sanoo. Kyllä tämä on ihan hyvä lauta. Hei, pojat. Kuulostaa kyllä aika kivulialta. Sen takia me tehdäänkin nyt niin. Tullaan koko suvuvoimin teitä sinne kahtoon. Kyllä. Ja Terttu mummo haluaa kertoa elämän tarinansa koko 108 vuotta. Lääkäri taiskin jo lirauttaa teille lihasrelaksanttia, että te vaan pääse pakkaan. Vähän siinä. Se on täällä taas Aatami-terve. Paskaa puhumassa. Ne eiliset rahat, mitkä tuohon kolehtiin, minä keräsin tältä kaikilta oppilailta, niin... Ostin litra kaapille niin vähän kirkasta. Se oli accidentti. Anteeksi. Tämä on vaan niin räkkää minullekin. Ja se on Ihan varmasti teidän vikaa siellä. Mikä siellä päivässä oikein virra? Minulla se virraa tällä hetkellä ainakin. Suunat on... Humala. Tule. Minä tuun sinne. Ei se voi olla mahdollista. No, ketäs menit panemaan? Panit menee. En ketään, kun siis... Oliko Liisa vai teidän luokan Rebekka? Anteeksi, mitä? Ei ollut kumpikaan. Taisi olla tuo Liisa. Liisa onkin valitellut tässä jo, että silläkin olisi vähän noita aitsioireita. No niin, Jarri. Sinulla oli nyt tämmönen kohtalo sitten, että nyt on Harri vaan aika kuolla. Että... Kuolla, Joillakin se elämä on pitkä. Sulla se Harri oli ihan vitun lyhyt. Joo. Että se elämän nuora nyt katkes aivan yhtäkkiä, että kannattiko panna? Ei kannattais vielä yläasteella sitä kikkeliä käyttää. Niin että, no, vituttaako? No, sinulla se Harri loppu nyt tähän tämä homma. Lyhyen. No niin. Voi kauhia sentään, joo. Liisalla on AIDS kans. Joo. Heillä oli tarpeita, joita vain heidän oikea kätensä pystyi tyydyttämään. Kaikkeen. 7 uutisista hyvää iltaa. Haapavedellä on sattunut erikoinen onnettomuus. Kaikkialla. Tuuletus ei ollut vain tarve, vaan elämäntapa. He hakkasivat tattia sydämensä kyllyydestä. Varjoakin nopeampaa. Runkarit. Sulle 200, 400, 500, 499. Paljon tää oikea hinta on? Aika kallis. Sulle 499. 98 vaikka. Kyllä mä mun mielestä Anssi nyt tästä vielä alemman hinnan. 495. 497. Jes, hyvä. Mä en nyt töihin sit. Oletko koskaan miettinyt sitä, mitä ympärilläsi tapahtuu sillä aikaa kun nukut? Syytä olisi. Ympärilläsi oleva maailma
voi muuttua täysin sinun nukkuessasi. Etkä aamulla herätessäsi tiedä siitä mitään. Painajaiset. Ne eivät välttämättä ole pelkkiä painajaisia. Miellät ne vain painajaisiksi. Koska ne tuntuvat mahdottomalta oikeassa elämässä. Ehkä se ei olekaan painajaista, kun se naapurin karvainen ja lihava mies tulee istumaan kasvoillesi. Ehkä koulukaverisi tulevat nukkuessasi nauramaan pienehkölle kikkelillesi. Mistä tiedät, etteikö pehmolelullasikin olisi tarpeita? Voi myös olla, että se naapurin kiihkeä läski palaa huoneeseesi soittelemaan kitaralla ja laulamaan sinulle intohimoisen serenadin. Tarinoita on lukemattomia ja monet ihmiset ovat tulleet vainoharaiseksi nukkumaan mennessä. Mutta totuus on kuitenkin tämä. Ei silloin mitään tapaa. Sä nukut normaalisti sun sängyssäsi ja kaikki asiat pysyy ennalla. Mutta rauhoitu. Korkeintaan ääneni painuu alitajuntaasi ja tulen seikkailemaan uniisi. Nähdään siis siellä. Alkaa runous oli sykkimään kuin tämmöisiä. Tämä inspiraatio lähtee heti tästä virtaamaan. Lihapiirakka on kuin taivas. Siitä saa lähdön joka vaiva.